Dränk. 40 senttiä. Ei mitään, ei. Ei nyt noin viimeisin rahalta olla sellaisen paljon. Oi, nyt on hyvä. Nyt on lukko, nyt on lukko, nyt on lukko, nyt on lukko. Nyt on lukko. Anna. Rahat hiipuu. Sitten me ollaan odattu ittemme nyt. Ei vittu, onks tää nyt viimeinen 20 Sinne meni meidän rahat. Ei riitä edes ESR. Kattokaas tätä. Voi vittu. Nyt se Nyt kyseessä voittaa, nyt vittu sinne meni meidän kaikki rahat. Kuvatkaa joku muu, eikö se kuvaa? Noniin. Kato, se on Eurooppaa. Nyt meidän kaveri Make näyttää miten pelataan. Make ei osaa näköjään itekään pelata. Se on. Kyllä! Nyt mä luulen, että nyt ruusu on vähän lämmin. Tää on kuuma. Kuuman käy. Oi, käy lämpöisen käy. Punainen on rakkauden väri. On. Jaa nyt meidän rakkaus. Rakkaus on kuihtunut ihan just. Jaa. Tuo oli viski. Sinne jäi lukko, sinne jäi lukko. Nyt. Totuuden hes. Spinna. Ei. Mennään tuplapotiin. No voi vittu, nyt ruusu. Jonnet siirtyy tuplapottiin. Onko minä painanut lähe voittaa? Tavoitteena 3. Kyllä. No niin, se on lämpenemään. Tää on oikein katsotaan järjestystä hommassa. Ei kyllä voittaa. Ei. Kyllä, 3 euroa. Ei helvetti, 1,60. No, nyt ollaan jo isoissa lukemissa 6 euroa. Anna mennä Miksi Make. nyt ottaa, kun tänne tulee? Niin jo. Make, sä pystyt siihen. Ei olisi tullut kuulla. Ei. Ei! Melkein hajoaa. Lyseopuja. Mitähän se nyt tee? Tää on kova jo. Näitä voi. Pärjät päällä. Oi. 80. Nyt ollaan melkein ES. Oika. Aika vittumainen tuli. Nyt ei vaikuta hyvältä. Nyt viimeinen euro. Nyt. Nyt sun on pakko antaa sieltä. Anna kulta. 40. Tää on varma. Oh my god. Ei, nyt on 40 sentti. Oi. Ei vittu. Nyt on rikkokaa lisää rahaa.